Moikka! Mä teen varmaan joka vuosi tällaisen pienen muistutuksen, tai ainakin viime vuosina on tehnyt, että ei hätää, jos oot lomalla ja jos alkaa ahdistaa ja sä oot ihan silleen, että mitä hittoa, kaiken pitäisi olla hyvin, nyt mulla on aikaa levätä, mulla on aikaa itselleni ja yhtäkkiä tää vaan niinku on joku ihme huttuolo, mistä mä en oikein saa kiinni, että mitä ihmettä tää on. Ja muutenkin elämässä, monesti kun meillä on ollut jotenkin tosi ihanaa tai läheistä itsemme kanssa tai läheistä jonkun toisen kanssa, niin alkaakin jotain aivan ihmeellistä huttua nousta tuulettimeen. Joko se tapahtuu silleen, että se nousee meidän sisäisyydestä tai sitten elämässä tapahtuu jotain, mikä niinku triggeröi meissä kaikenlaisia tunteita esiin. Ja silloin ei ole oikeasti mitään hätää. Se on niin kuin merkki siitä, että meidän hermosto rauhoittuu ja tai meidän psyykellä on kapasiteettia ottaa vastaan semmoista aikaisemmin kohtaamatonta, mille ei aiemmin ole ollut turvaa tai tilaa. Eli hirveän usein se ahdistus on viesti meidän sisäisyydeltä siitä, että hei, että nyt olisi jotain tunteita, tarpeita, rajoja, omia kuulumisia kuulosteltavana. Se ahdistus on vähän niin kuin kutsu syvempään yhteyteen takas itsemme kanssa. Ja silloin kun meitä ahdistaa, on se sitten, että meillä on loma tai ihan mikä tahansa muu hetki, niin auttaa se, kun me rauhoitetaan meidän hermostoa, eli aktivoidaan parasympaattista hermostoa ihan säännöllisesti ja hoivataan lempeästi itseämme. Tehdään itsellemme sellaista tilaa, kytkeytyy itteemme, laskeutuu meidän kehoon ja saada yhteys meidän kehoon. Ja sitten me voidaan alkaa kuulemaan tarkemmin, että hei, mitä tämä on ja mistä tämä tulee. Ja se koko olennainen pointti ei edes aluksi ole ymmärtää, että mikä meitä ahdistaa tai mitä täällä nyt on tunteita kuulematta tai kauheasti suorittaa niitä tunteita pois tai esiin tai yhtään mitään, vaan nimenomaan just vaan laskeutu olemaan sen kanssa, mitä on. Ja se paradoksi on se, että kun me ollaan sen kanssa, mitä on, me ei kauheasti työstä tai kauheasti mennä kohti tai kauheasti vastusteta, eikä väistetä, ei turruteta, ei niinku paeta sitä kiireeseen tai stressiin tai tekemiseen, ollaan vaan, niin silloin meidän sisäisyys alkaakin levollistua, että se kuuluisa mielenrauha monesti nousee siitä, että me luodaan itsellemme tietoisesti turvaa ja tilaa ihan vaan olla sen kanssa, mitä on, ja me ollaan niiden tunteiden kanssa, me kohdataan niitä. Ja sieltä alkaa nousta sitä uudistuvaa yhteyttä ja lopulta myös iloa. Ja ainahan se nyt ei ole ihan näin suoraviivainen se prosessi, mutta tuossa sitä on niin kuin ytimeltään ja me voidaan oppia näitä kaikki itsemme kohtaamisen taitoja, sitä hermoston rauhoittamista ja kuulemista meidän eri tunteissa on kysymys ja kuulemaan, niin kuin ymmärtää paremmin sitä ahdistuksia ja muiden tunteiden viestiä. Ja jos nyt satut olemaan lomalla tai sua vaan muuten vaan ahdistaa, niin jotenkin sellainen niin kuin lempeä ehkä ehdotus siihen, että hei, että mitä jos siitä ahdistuksesta ei tarvitsisi päästä eroon? Että mitä jos sä voisit hoivata ittees ihan rauhassa sen kaiken keskellä, tehdä kivoja, mukavia, hermostoa rauhoittavia juttuja ja antaa itses vihdoinkin vaan olla siinä, missä sä oot. Koska joskus se ahdistus on nimenomaan merkki siitä, että me ei olla ihan annettu itsemme olla siinä, missä me ollaan ja pysähtyy niiden meidän eri tunteiden äärelle kuulolle, vaan me saatetaan niittailla itteemme tai kritisoida, että ei saisi tuntua tältä ja pitäisi olla niin ja pitäisi olla näin ja nyt kun on loma, niin pitäisi olla tällaista. Mutta sitten jos me suostutaankin tekemään itsellemme tilaa ja ole sen kanssa, mitä on, niin sitten se voi transformoitua kaikki se, mitä siellä sisäisyydessä on. Jos haluat oppia lisää näistä asioista, niin lämpimästi tervetuloa mun sydänvoimassa tunnetaitokurssille tai muille verkkokursseille. Ihanaa lomaa tai ihanaa itsesi kanssa, ihan rauhassa olemista, kaikkien ahdistustenkin keskellä. Moikka!